was finally coming. Oli tarkoitus viedä. Voimasta ja kunniasta tuo hopeinen voima jatkoi matkaansa. Matkaa, joka alkoi tuhansien kilometrien takaa.
Elämänjano ohjasi heidän kulkuaan. Vuosi vuoden jälkeen. Näin kului vuosisatoja. Sitten saapuivat miehet vuonna 1949. Pelkomme olivat toteutuneet, kun betoniset portit sulkeutuivat edessämme. Onko tämä totta? Sanat kaikuvat vieläkin rannoilla. Tämä joki on tehty kyynelistä. Ja kyyneleet tulevat virtaamaan.